No niin, heippa vaan Tontsa täällä. Tänään mä teen taas uuden tämmösen vähän ajankohtaisemman Squad Builderin. Ja tänään on vuorossa Copa American Squad Builder. Sillä parin päivän sisällähän alkaa nyt tää Copa America, missä on Etelä-Amerikan parhaat joukkueet ja lisäksi siinä on myös sit Meksiko ja Jamaika kutsuttu tuon turnaukseen. Ja tämähän on nyt varmaan tän kesän ainoa sellainen iso turnaus, niin mä nyt sit päätin tehdä tästä tällaisen vähän samantapaisen Squad Builderin, minkä mä tein siitä Mestareiden liigan Squad Builderista, jota eikä haluta. Maalissa tässä squadissa on Claudio Bravo, ja se on varmaan koko ton Copa American turnauksen paras veskari. Toinen, jonka mä olisin voinut laittaa tämän squadin, olisi ollut myös esimerkiksi Guillermo Ochoa, mutta mä päädyin sitten Bravoon, koska se on mun mielestä aika paljon parempi. Sitten kaksi puolustajaa. Ensimmäisenä puolustajana mulla oli Mascherano. Mascheranosta mä en niin paljon Fifasta tykkää, koska se ei ole mitenkään ihmeellinen puolustaja. Mutta oikeassa elämässä se toimii Argentiinalla todella tärkeänä puolustajana. Itse asiassa hän pelaa myös Argentiinassa keskentäpelaajana. Ja oli muun muassa MM-kisoissa aivan älyttömän kovassa roolissa, joten se tulee olemaan Argentiinalle todella tärkeä puolustaja. Sitten toisena keskuspakkina mulla on tässä kuodissa Diego Godin informi. Mä ajattelin, että mä en osta tähän ketään mitään spesiaalikorttia, mutta tuon Infor Godinin hinta oli joku alle parikin tonnia, niin mä sit päätin ostaa sen ihan huvin vuoksi. Tai siis Godin yllätti mut aika positiivisesti, koska se on tosi hyvä puolustamaan, ja vaikka sillä on vaan 66 pace, niin se oli silti aika tankki. Ja Godin on varmaan oikeasti maailman aliarvostetuimpia puolustajia. Se on todella tärkeä Atleticolle ja tulee varmaan nyt Uruguayn tärkein pelaaja, kun Luis Suarez on pelikielossa. Vasempana pakkina tässä kuodissa oli sitten Marcelo. Ja varmaan tulee pelaamaan Brasilian vasempana pakkina, koska niillä ei siihen hirmuisesti ole muita vaihtoehtoja. Toki myös Filipe Luis, mutta Filipe Luis ei tälläkään ole saanut Chelsea's kahdesta peliäkään. Mä oon aika varma, että Marcelo tulee pelaamaan Brasilian joukkueen vasempana pakkina tuossa turnauksessa. Oikealla puolella on sitten Pablo Zabaleta. Zabaleta on ihan niinku, se on myös tällä todella aliarvostettu pelaaja. Niin oikeassa elämässä kuin myös Fifassa. Todella moni jättää sen huomioimatta, koska valioliigasta löytyy muun muassa Kyle Walkerin tapaisia base-hirviöitä tuohon oikean pakin paikalle, mutta mun mielestä Zabaleta on ehkä jopa valioliigan paras oikea pakki, koska se on todella hyvä puolustamaan siinä oikean pakin paikalla, ja siitä on todella vaikea päästä läpi. Sitten näihin mun kahteen keskikenttäpelaajaa CM. Ensimmäinen pelaaja tässä squadissa on itse asiassa CDM, ja se on James Rodriguez. James Rodriguez säväytti viime MM-kisoissa todella paljon Kolumbian paidassa ja kannatteli Kolumbiaa puoliväliin asti. Ja se on yksi tämän Copa America varmasti seuratuimpia pelaajia ja mun oli pakko laittaa tää squadiin. CM-rooli tossa, mikä on aika puolustava rooli, niin ei ehkä Rodriguezille paras rooli, mutta mä silti pidin tästä pelaajasta aika paljon tässä squadissa. Toisella puolella keskentäpelaajana on sitten Angel Di Maria. Di Maria oli yksi mun läpipelaaja tästä squadista ehdottomasti. Sillä pääsi helposti kaikista pelaajista läpi, sillä oli hyvä veto. Ja tää oli eka kerta itse asiassa koko Fifan aikana, kun mä kokeilin Di Maria ja mä tykkäsin tästä pelaajasta tosi paljon. Se sopii myös CM:n paikalle, koska vaikka sillä on vaan 57 defendingiä, niin se kyllä pystyy tekemään myös tärkeitä pallonriistoja. Sitten Kamin paikalla tässä squadissa oli Sergio Aguero. Aguero ehkä jopa valuu vähän hukkaa Kamin paikalla, koska onhan se ST:nä tietenkin paras pelaaja parhaimmillaan, mutta kyllä se Kamin paikalla pystyy antamaan hyviä läpisyöttöjä mun Messille kärkeen, mutta kyllä se kumminkin olisi varmaan hyökkäjänä ollut tehokkaampi. Vasemmalla laitaan sitten mä laitoin totta kai Neymarin, joka on sitten tietenkin tässä Copa Amerikassa se Brasilian tähti. Brasiliallahan nyt on paljon näytettävää viime kesän MM-kisojen jälkeen, kun Saksa nöyryytti Brasiliaa ja ne on varmasti vähän puistaa nimeä, ja Neymarille se taas tulee olemaan aika painava vastuu, vaikka nyt vasta vähän aika sitten kausi loppu Mestareiden liigan finaalilla, mutta siltikin Neymarille tulee olla taas iso taakka. Oikea laiturina sitten on Chilen supertähti, jota ei myöskään tästä squadista voi jättää pois, eli Alexis Sanchez. Sanchezista mä en ihan niin hirveästi tässä squadissa tykännyt, se ei oikein saanut mitään aikaiseksi. En tiedä, olisiko sen totsikaan saanut mitään aikaa, varmaan olisi, mutta tää normikortti, niin tästä mä en kyllä kauheasti tykännyt. Ja sitten viimeinen pelaaja tästä squadista, niin se on totta kai Lionel Messi.
tuntuu, että mä nyt vähän niinku ängen tän joka squadiin, minkä mä teen, mutta vähän niinku pakko on, koska mä rakastan pelata tällä kortilla. Se on vaan niin, sillä tekee aina maalla ja montakohan kertaa Messi nyt on tässä FIFAn aikana mut pelastanut. Ja mä veikkaan sen tästä Copa Amerikasta on, että Messi tulee kannattelemaan Argentiinan Copa Amerikan voittoa. Se olisi kyllä varmasti hienoa viime kesän MM-finaalipettymyksen jälkeen. Joten tässä nyt oli sitten tämä Squad Builderi. Tän squadin arvosanaksi mä antaisin 9 miikan. Tää oli ihan hauska pelata, mutta sitten kovissa otteluissa tällä ei oikein enää sitten pärjännyt. Varsinkin kun noin kaksi alempaa keskentäpelaajaa ei oikein osannut puolustaa. Ja squadin paras pelaaja, niin mä totta kai laittaisin tähän Messin, mutta kun mä laitan joka squadi aina Messin parhaaksi pelaajaksi, niin mä laitan sittenkin tähän Diego Godinin, koska se on oikeasti ihan uskomattoman hyvä puolustaja. Ja laittakaa tuonne kommentteihin teidän veikkaus siitä, että kuka tulee voittamaan Copa America. Mun oma veikkaus on siis Argentiina. Ja nyt tähän loppuun pistän vielä top 5 maalit, mitä on ikinä Copa Amerikassa tehty. Maalit on se, moikka moi.